Bö. Nyt ollaan taas täällä Kempoverilla ja jatketaan nyt vähän lisää tällaista syvällisempää tietoa, että mitä täällä Kempoverin systeemeissä tapahtuu, kun kuluttaja tulee sinne laturille lataamaan. Ja siis aika harvoin on näitä ongelmia ollut, mutta sitten kun on, niin sittenhän soitetaan ne jonnekin tukea ja sieltä sitten pystytään vähän auttamaan, että mitä siinä voisi olla vikana. Mutta kerro nyt ensin, että kuka sä oot ja mitä sä teet täällä Kempoverilla? Joo, kiitos. Mun nimi on Tero Könninen ja mä oon tuotepäällikkönä Chartsaille. Eli Chartsai on meidän tämmöinen latauksen hallintajärjestelmä ja siihen käytännössä meidän kaikki Kempower-laturit on yhteydessä ja asiakkailla, meidän Kempower-asiakkailla on pääsy sitten Chartsaihin. Eli tämä on niinku se iso matrix siellä takana, Kyllä. joka hoitaa sitten kaiken. Kyllä, aivan näin. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Sitä kautta juuri päästään sitten monitoroimaan näitä latureita, tekemään tällaista diagnostiikkaa ja huoltohenkilöstö pääsee tekemään etänä diagnostiikan ja korjaamaan vikoja. Useinkaan vian korjaaminen ei vaadi sitä, että käydään paikalla. Joo. Voidaan korjata etänä ja sitten kun täytyy käydä, niin sitten tiedetään jo ennalta, että mikä on vialla ja pystytään niin kuin ennakoimaan, että okei, että tämmöisiä osia vaikka tarvitset sinne paikan päälle sitten, kun lähdet korjaamaan. Niin, eli siis kaikissa niissä, näistä tietysti, tässä on tällä hieno pienoismalli muuten tästä latausasemasta, niin tämä on se latauskaappi, missä on ne kaikki moduulit, tehomoduulit ja mitä muuta moduuleisia sitten onkaan. Niin täällä on tietysti varmaan paljon älyä. Onko näissäkin sitten älyä näissä latausasemissa? Että näkee, että jos johto on vaikka mennyt rikki, niin... Kyllä joo. Pystytään katsoa tältä järjestelmästä ja datasta, että siellä on joku komponentti hajalla, niin pystytään selvittämään. Ja tämmöisiä keissejä on ollut, että me ollaan havaittu esimerkiksi latausdatasta, että vaikka justiinsa kaapeli on rikki. Joo. Ja se on käyty korjaamassa ja tämmöinen on mahdollista tämmöisen taustajärjestelmän. Eli tämä on semmoinen, mitä me ei tulla kuluttajina koskaan näkemään, mutta kun se on siellä, niin meidän elämä on sitten paljon helpompaa, kun se Juuri näin. on käyttäjille tai niille operaattoreillekin helpompaa se ylläpito. Juuri näin. Toki sitten on niin kuin vielä lisäksi kaikkea muutakin, mitä siellä taustalla tapahtuu, että on tämä huoltoaspekti ja diagnostiikka-aspekti, mutta sitten on ihan tämä niin kuin latausverkoston operointi, hinnat, miten maksaminen tapahtuu siellä, minkälainen se käyttökokemus on, minkä sä haluat tarjota siis sun lataaja-asiakkaalle, että tämmöisiä asioita pystytään konfiguroimaan tältä taustajärjestelmästä etänä niihin latureihin, että se voi valita sitten, että vaikka että jos laturi ei saa vaikka yhteyttä, niin annetaanko silti ladata vai eikö anneta ja tämmöisiä päätöksiä voidaan sitten tehdä. Ja ne on tietysti sitten operaattorin päätöksiä, miten haluavat. Ja mitä mä oon ymmärtänyt, niin sitten taas tässä raskausliikenteessä, niin kuin jossain bussivarikoilla, niin sitten siellä tällä on varsinkin suuri merkitys, että Kyllä. Siellä ei voi kaikki ladata yhtä aikaa. Kyllä joo. Raskasliikenteessä sitten meillä Chartsaita erityisesti niin kuin hyödynnetään sitten latauksen optimointiin, että varsinkin varikot, että jos on vaikka bussi tai rekkavarikko, jossa niin sitten joku tietty ajoneuvofliitti lataa, niin me voidaan optimoida sitten niiden aikataulujen perusteella, että milloin on optimaalinen aika ladata ja sillä tavalla, että ei ylitetä tehorajoja, mitkä siellä varikolla on. Joo. Toisaalta sitten voidaan huomioida esimerkiksi energiahinta, että milloin sitä kannattaa ladata. Erityisesti silloin, kun pystytään niin kuin yöllä lataamaan, niin silloin pystytään niin kuin optimoimaan sitä. Eli se on vähän samaa kuormahallintaa kuin sitten niissä kerrostaloissakin, mutta vähän isommassa mittakaavassa vaan. Kyllä, juuri näin.
No mitä siellä nyt sitten voidaan nähdä näin maalikon ympärillä? Joo, jos me lähdetään katselemaan, niin tässä niin kuin nähdään Kempowerin latauskenttää tässä tehtaalla ja siellä nyt näkyy sitten laturin tila, että missä tilassa on. Onko latauspisteitä saatavilla, onko joku lataamassa. Nyt siellä sattuu olemaan se auto just tällä hetkellä lataamassa. Ja itse asiassa se, mikä on Chargein tällainen yksi niin kuin, ominaisuus on, että me pystytään niin kuin tunnistamaan, että mikä autoplatformi siellä on lataamassa. Joo. Se auttaa sitten myöskin näissä ongelmatilanteissa, että tiedetään, että mikä auto pystytään diagnosoimaan hyvinkin tarkasti, että okei, että tämmöinen auto ja silloin tämmöinen haaste ja usein myös tehdään yhteistyötä näiden autovalmistajien kanssa sitten, jos havaitaan systemaattisia ongelmia. Joo, siis mitä mullakin on ollut jotain uusia autoja, ihan uusia ja sitten niiden kanssa on ollut vähän ongelmia, niin sitten on aika hyvin pystytty jälkeenpäin. Että kun mä vaan tiedän, että koska mä oon ollut ja millä laturilla kellonajan suunnilleen, niin sitten pystytään, mä en pysty, mutta joku on pystynyt katsomaan ne sitten, että mikä se on ollut se syy, miksi on ollut jotain ongelmia. Juuri näin. Ja se on yleensä sitten justiinsa vaikka latausoperaattorilla tällainen niin kuin kuljettajien tuki, jonne sitten voidaan soittaa sieltä latauspisteeltä ja tukihenkilö pystyy katsomaan vaikka Chargeista, että tämmöinen tilanne ja tämä on se homma ja voidaan etänä vaikka käynnistää uudestaan lataus. Tämä on niin kuin yksi, mikä on mahdollista täällä. No sitten täältä voidaan tietysti katsoa kaikkea muutakin tietoa, että voidaan lähteä niin kuin tutkimaan, että miten se siellä on ladattu siellä kohteessa ja voidaan vaikka katsoa, että jos on ollut vaikka jotain vikatilanteita, niin voidaan lähteä diagnosoimaan ja selvittämään ja nähdä, että mikä lataussessio on ollut kyseessä ja mitä tehokanavia mikäkin lataussessio on käyttänyt ja näin poispäin. Tällaista niin nyt jälkikäteen voidaan vielä katsoa, että mitkä moduulit on ollut mukana siinä. Kyllä. Ja päästään paljon tarkemmallekin tasolle sitten lukemaan ihan logeja ja diagnostiikkadataa, mutta tämä niin käyttöliittymä on tehty sillä helpoksi, että tätä ymmärtää sitten helposti ja niin kuin, ei tarvitse heti ensin mennä lukemaan sitä koodiviidakkoa. Aivan. No sitten täällä tietysti näkee paljon muutakin niin kuin dataa, että on niin kuin ollut nettiyhteydet kunnossa, nähdään laturin tietoja, takuutietoja, pystytään katsomaan niin kuin historiaa, että millaisia lataussessioita täällä on ollut ja pystytään näkemään, että jos siellä on ollut joku, justiinsa paljon näissä ongelmatilanteissa pystytään sitten jälkikäteen katsoa, että mitä siellä on tapahtunut ja pystytään katsoa latauskäyriä jälkikäteen. Mutta siis tämä ei ole niinku mitään lakisääteistä tämä datan kerääminen, vaan se on niinku ihan teidän palvelu sitten näille operaattoreille. Joo, ei niinku lakisääteistä. Tietääkseni latausoperaattorihan tarjoaa sitä palvelua sitten lataajille ja niin siihen liittyy varmasti niin kuin erinäistä lainsäädäntöä ja näin poispäin ja erityisesti sen maksamiseen ja miten niin kuin kaikki se tapahtuu, mutta sitten, että millä tavoin joku niin kuin huolto hoidetaan ja miten se niin kuin diagnosoidaan vikoja ja näin poispäin, niin se on varmaan sitten niin kuin enemmän niin kuin siitäkin, että mitä ratkaisuja sä käytät ja mitä järjestelmiä sulla on käytössä. No pystyykö täältä nyt sitten näkemään vielä isommassa mittakaavassa esimerkiksi, että millaisia lataajia suomalaiset on? Joo, siis me niin kuin tämän latausdatan perusteella voidaan sitten katsoa niin kuin paljon tällaista. Voidaan nähdä latauskäyttäytymisestä, niin kuin, että millaista se on ja siellä on paljon tällaisia kiinnostavia asioita mitä voidaan sitten analysoida. Mä voisin tuosta itse asiassa näyttääkin muutaman semmoisen kiinnostavan datapointin. Mulle tuli nyt mieleen ensinnäkin, että mitä autoja ladataan eniten ja kuinka pitkä on yleensä lataussessio ja kuinka paljon kilowattitunteja ladataan. Joo, tässä on nyt, tämä ei ole Suomesta, mutta millaista dataa sieltä voidaan sitten analysoida. Tässä on nyt itse asiassa Norjasta viime vuodelta dataa ja siinä nähdään millaisiin aikoihin lataus niin kuin keskittyy
mitkä on niinku ruuhkaisimpia päiviä. Et siellä on niinku Friday ja perjantai ja näyttää olevan hienosti sunnuntai siellä yleisimpiä. Tämä pystytään niinku analysoimaan, että miten jakautuu niinku vaikka Sademo ja CCS-lataus. Siinä on vähän eroja sitten niinku maakohtaisesti. Autokanta on vähän erilaista esimerkiksi Norjassa kuin Suomessa. Norjassa on suhteellisen paljon itse asiassa vielä Sademo-latausta. Niin. Sitten tässä on niin kuin näitä Tession niin kuin keskiverto energiaa ja tehoa ja keskiverto niin kuin maksimitehoa. Joo. Tämä on myös mielenkiintoinen. Tässä on kuinka pitkään ollaan laturilla. Siinä niin kuin nähdään, että aika pitkiä aikoja jotkut ja siinä on vähän myös variaatiota sitten niin kuin maakohtaisesti saattaa olla. Tuossa on noita, miten on energiaa ladattu. Ja tuossa näkyy nyt, että heinäkuu on ollut aika suosittu, tietysti kun lomakuukausi ehkä Norjassakin. Niin, että kuinka monta kertaa on ladattu. Semmoinen asia, mitä ei välttämättä ihan heti niin kuin ajattele, että noita henkilöautoja on niin kuin suhteellisen paljon ja niitä raskaita ajoneuvoja on niin kuin suhteessa aika vähän. Mutta sitten se energia, mitä ladataan jo tällä hetkellä, niin se on noin raskaat ajoneuvot käyttää sitä energiaa huomattavasti enemmän niin kuin suhteessa. Mikä lasketaan nyt raskaaksi? Kuorma-auto, bussi, joo. Ne käyttää jo tällä hetkellä puolet siitä energiamäärästä ja kyllä se suunta on se, että sitten ne tulee jatkossa sitten käyttämään suurimman osan energiasta. Tuossa nyt näkyy vähän sitten eri kulmasta katsottuna tämä vähän sama asia, että tosiaan niin, toi on henkilöautojen lataus on enemmän tuommoista syklistä ja niin kuin näiden kevyempiä ajoneuvoja, raskaita ajoneuvoja, niitä ladataan niin kuin ympäri vuorokauden käytännössä. Joo. Ja nyt puhutaan nimenomaan DC-latauksesta. Tällaista kaikkea dataa tietysti kerätään ja pyritään analysoimaan ja näistä sitten rakennetaan meidän asiakkaille tietysti myös tuotteita, että sitä ei niin kuin kuluttajalle siinä näy. Mutta se kuitenkin sitten taas, kun ne operaattorit saa tätä tietoa, niin sitten he voi niin kuin suunnitella niitä omia latauskenttiä sen mukaan, että asiakkaat hyötyy sitten siitä tiedosta. Tässä näkyy nyt tämmöinen Hyundai Ioniq 5 latauskäyrät vähän eri lämpötiloissa. Joo. Tästä näkyy. Joo, tosiaan niin pystytään keräämään tuolta Chartsaista dataa näistä lataussessioista ja tosiaan kun tunnistetaan automalli tai autoalusta ja sieltä pystytään sitten yhdistämällä se lämpötilatietoihin, niin pystytään muodostamaan tämmöinen analyysi, että miten latauskäyrä muuttuu eri lämpötiloissa. Ja tässä niin kuin nähdään tyypillinen maksimilatauskayrä eri lämpötiloissa tälle kyseiselle automallille. Eli kaikissa on aika tyypillistä, että täällä alussa se lähtee vähän hitaammin. Sitten saavutetaan jossain kohti se huipputeho, kun akku on riittävän lämmin. Ja sitten tuo 80-100 on sitten aina aika hidas. Ja tämä on tosiaan ihan meidän latureista kerättyä latausdataa, että on se, miten se käytännössä tuolla sitten toimii. Nyt kun on tämä on 800-volttinen tämä kyseinen auto, niin onko siinä siis joku semmoinen porras, että käyttää nyt täällä vaan sitä 400 volttia? Joo, nämä on nyt tämän 800 voltin latauskäyrät. Et jos meillä on 400 voltin laturi ja mennään 800 voltin autolla sinne, niin, niin sitten se auto sitten käyttää sitä 400 voltin jännitealuetta. Joo. Se tietysti sitten rajaa automallista riippuen sitten, että mikä se maksimi silloin sitten on, kun käyttää 400 volttista. Tällä Hyundailla se taitaa olla siinä 100 kilowatin paikkeilla sitten. Joo, eli suunnilleen puolet sitten tästä. Joo. Tosiaan niin näistä automalleista. Tässä on itse asiassa Volvo
EX30 nähdään esimerkiksi, että miten on, kun Euroopassa niin kuin lataussessioita kyseisellä automallilla Kempowerin julkilatauksessa, ja siitä voidaan sitten tietysti analysoida sitä, että miten automalli vaikka yleistyy markkinoilla. Joo. Tämmöistä pystytään sieltä kaivamaan datasta. Tästä voitaisiin tietysti tehdä hienompia analyysejä, mutta tässä nyt näkyy siellä, että se on alkanut tuosta helmikuusta todellisuudessa ja sitten on lähtenyt kasvamaan latauskerrat. Mutta nyt sitten kun tulee joku uusi automalli, niin mistä te tiedätte? Pitääkö teidän vaan niinku kokeilla, että laitatte sen sitten täällä johonkin laturiin, että nyt on tämmöinen ja sillä on tällaiset arvot. Se ei niinku itse sano, että mä oon nyt Volkswagen ID-bus, vaan se on. Joo, se ei varsinaisesti se auto meille kerro, että latauskäyttäytymisestä muodostetaan tällainen niin kuin sormenjälki tietyllä tapaa ja sitten me yhdistetään se varmistettuun tunnistukseen, että meillä on tavat, miten voidaan tunnistaa joku automalli jossain lataussessiossa ja se yhdistettynä siihen sormenjälkeen, niin sitten pystytään sanomaan, että se on tämä kyseinen automalli, jonka lataa nyt tässä. Joo. Raskas liikenne ja erityisesti tällainen varikkolataus, niin juteltiin siitä, että voidaan optimoida tätä latausta, niin tässä nyt on esimerkkinä nyt sitten tällainen laskelmasimulaatio. Nähdään sitten, että meillä on tietynlainen ajoneuvofliitti, 10 ajoneuvoa, siellä on 500 kilowattia tehoa käytössä, autot kuluttaa semmoinen 240 kilowattituntia päivässä, lataa yleensä yöaikaan ja pyritään optimoimaan tällaisen energian spottihinnan mukaan latausta, niin pystytään esimerkinomaisesti nyt näyttämään, että mitä meidän Charge sitten siellä taustalla näissä varikkotapauksissa tekee. Tiedetään ajoneuvojen aikataulut ja milloin niitä ladataan. Nähdään miten niitä ladataan, jos ei ole mitään optimointia käytössä. Eli käytännössä ladataan vaan täydellä teholla heti, kun tulee varikolle ja sitten optimoinnin kanssa tämä tehon käyttö sitten levittyy tänne ja erityisesti energiahinnan mukaan nyt tässä optimoidaan, niin käytetään energiaa silloin, kun on halvempaa. Tällaisessa tapauksessa niin tuossa nyt sitten on arvioituja säästöjä, mitä voidaan saada energian osalta. Tämä sitten vaihtelee tietysti varikkoja tapauskohtaisesti ja tässä simulaatiossa käytetään tosiaan samoja algoritmeja, mitä siellä live-varikoilla pyörii. Eli siis tuo punainen viiva on nyt hinta. Joo. Eli tässä on pystytty käyttämään halvempaa hintaa vai? Joo, se on niin kuin, että paljon se lataus on sitten maksanut, että tuolla energian hinta on ollut kalliimpi. Joo. Niin on ladattu siellä ylempänä enemmän ja sitten taas tässä alemmassa kuvaajassa on sitten ladattukin täällä, milloin tuo energian hinta on ollut halvempi. Sitä kautta sitten saadaan niin kuin säästöjä. Joo, ja tietysti myös niin kuin verkon kuormituksen kannalta, kun saadaan laajemmalle alueelle. Se on myös toinen, mitä tässä sit saadaan niin kuin myös sen rahallisen hyödyn lisäksi, että se verkko pysyy tasaisemmin kuormitettuna. Siellä voidaan tehdä valintoja myös sen suhteen, että jos energiahinta ei ole se kriteeri, vaan halutaan nimenomaan tehoa alemmas, niin sitäkin voidaan niin optimoida, että siellä voidaan valita, että asiakas pystyy sitten valita, että kumpi on tärkeämpi kriteeri. Joo, mutta tämä Charge on niinku sitten niille teidän asiakkaille, se on lisähintaan saatava tuote tai palvelu. Kyllä. No mutta tässä oli nyt aika tuhti tietopaketti sitten, ei nyt ehkä ihan kaikille meille kuluttajille niin tärkeä, tai onhan se siellä taustalla tärkeä, mutta... Kyllä se niin kuin kuluttajiin vaikuttaa huomattavasti, että ilman näitä järjestelmiä niin ne latauskentät, niin niitä olisi huomattavasti hankalampi pitää toiminnassa ja huoltaa, kun ei ole etäyhteyksiä ja näin poispäin. Kyllä nämä niin kuin kuluttajillekin
niin kuin siitä kautta sitten tulee. All right. Kiitos paljon tietopaketista ja käykää kommentoimassa, miltä vaikutti teidän silmiin nyt tämä Charge Eye sitten täällä latausjärjestelmien takana ja käykää tykkäämässä videosta ja jos et ole vieläkään tilannut kanavaa, niin nyt olisi syytä käydä tilaamassa ja palataan sitten seuraavalla videolla. Bye bye! Hei, tiesittehän semmoisen jutun, että kun painaa tätä patterin kuvaa tässä, niin täältäkin saa tuon latauskäyrän sitten näkyviin tähän näytölle. Jos ei halua sitä puhelin QR-koodia käyttää, niin täältäkin sen näkee sitten.